jännitti kaikista eniten. Siis mua jännitti, että minkälainen on kätilö. Että onko mies kätilö. Koska mun mielestä mieskätilö, se ei herätä musta luottamusta. Se herättää yhtä vähän luottamusta kuin semmonen ruosteinen junan säiliövaunu, jossa on venäjänkielistä tekstiä. Ikinä tiedä mitä tapahtuu. Ehkä enemmän kuin se, että mitä jos on mieskätilö. Mä jännitin, että jos on semmonen nuori tyttö. Semmonen pissis. Semmonen pölähtää kulkaa ovesta. Oikeesti onnea! Meillä on teille kerrottavaa. Teille on syntynyt sairaan terve lapsi. Se on ihan kipeä oikeesti. Mä haen sen, odottakaa, se on tässä. Eiku. Voi ei. Mä niin mokasin. Ybernolo.